poikittaissyöttö tulee, jää vähän lyhyeksi. Heittäytymällä kuitenkin hienosti Manninen tilanteen pelastaa ja vielä kääntää loistavasti sinne ja sitten on Grålunde! Ja tämä kaveri tietää mitä hän tekee, puikot ovat au... Aivan huikaiseva aloitusmaali USA:ta vastaan Grånlundilta ja Mannisen, Sakari Mannisen syötöstä. Sakari Manninen hän pysäytti tuon siniviivalla ja siitä sitten Grålund ei taaskaan erehtynyt ollenkaan. Tämä oli aivan huikea alku. Mikko Vaidaa turnauksen toisen maalinsa ja mikä taistelu Sakari Manniselta. Tässä vielä uudelleen Lehtonen ja näette kuinka Manninen loistavasti kamppailee tuossa hyökkäys siniviivalla, mutta tämä on taidetta. Tämä on taidetta suomalaiset, kun Grålund saa kiekon haltuunsa. Se on kuin konsanaan Leonardo da Vinci pyyhkäisisi ensimmäisen punaisen viillon tauluun. Hän katsoo sen. Loistavasti Vatanen pitää kiekon hyökkäisellä vieläkin ja lähtee antamaan. Ja nyt on paikka ja sieltäkö tulee? Ei vieläkään ja homma rullaa. Ja nyt Ennala tarjoilee tuonne Harri Penssalle maalin edustalla. Jo menee. 15-18 ottelun toista erää jäljellä tässä turnauksessa. Jatkoa seuraa. Filppula Vatasen syötöstä. Mahtava maali 2-0. Siitä se lähti. Siinä kyllä loistavasti pelasi Vatanen jälleen kiekon vielä tuolta hyökkäys siniviivalta. Tarjoilee sinne sitten keskustaan Filppulalle tämä takaisin siihen. Ja sitten Vatanen Innala ja sitten siellä on ruuhkaa. Siellä on sekä Pesonen että Innala molemmat ryydikkäästi ja mailat jäässä siellä ja tuosta se sitten menee, kyllä se lopulta menee. Ja näin kiekko pelataan Lehtoselle. Lehtonen levittää, antaa Grålundille ja tarkkaan Mikke jälleen katsoo ja sitten loistava paikka. Sakari Manninen viimeistelee 3-0. On tämä hurjaa pölyä ja näin Suomi ottaa jo. Ja sitten Manninen Sallisen syötöstä 3-0. 3-0 ottelua ja vielä on 27 sekuntia rangaistustakin jäljellä. Ja nyt tulee lunta tupaan. Ja millä tavalla Sallinen sitoo siinä miehensä. Ja sen jälkeen sitten Sallinen tarjoaa aivan ilmiömäisen paikan. Ja Seth Joneskin seisoo siinä kuin se legendaarinen harmajan majakka. Ja katselee, että kaveria pyörii joka puolella ja kiekko on repus. Ja Adam Godet aloituksessa. Lehtonen ja välittömästi ja mikä veto lähtee Lehtoselta. Strausman katselee maalillaan, että hui, sieltä tulee. Ranne pyyhältää numerot 4-0-90. Ja vielä Lehtonen Mannisen syötöstä 4-0. USA on mennyttänyt. Odottelun toista edellä Mikko Lehtonen avaa turnauksen maalitilinsä, mutta joka tapauksessa Manninen aloitusvoitto tulee ja sitten Lehtosen piiska sivaltaa siitä vielä ja tällä hetkellä kyllä suomalaiskannattajat saavat koko rahan edestä herkkua. Sitä kuuluisaa herkkuva, jota aikanaan sliipparit tarjoilivat koko Suomelle, vaikka eivät koko suomalaisista saaneet tarjoillakaan. Mutta herkkuva tulee. Seppälä kaksikko puolustuksessa. Carl Chenjuk, jolla on ollut tässä edessä paras paikka kavennusmaalin tekemiseen. Sitten Luke Jussilla taitavat hyvät harhautukset. Hän ratkaisi ottelun Itävaltaa vastaan jatkoajalla nousemalla tuolta sitten ylös ja sitten ne murtuu tuo nolla. Nolla tosiaan murtu, sitä ei olisi tarvittu Kalchenyk. 4-1, aika huikea maali kaiken kaikkiaan, koska teki sen jalkojensa, omien jalkojensa välistä vetämällä. Täytyy nostaa hattua. Kalchenyk tekee nyt sen maalin ja kun 1.38 ottelu kolmatta erään jäljellä, niin Kalchenyk tässä se vielä tulee uudelleen. Hän jättää siihen etukulmalle ja se on se pahin paikka melkein tuosta. Nätti pyöräytys ja vähän onnekkaastikin kiekko lipuu sieltä lopulta ohi Jussi Olkinuoran ja ohi Ville Pokan. 4-1 tilanne. Ja Kalchenyk maalin tekijänä. Are you listening? Damn.